from Finland. Seuraavaksi mennään kotimaiseen ja vähän sellaiseen punkin aikaan, jolloin tätä ei tehty nostalgiana vaan tarpeesta, mutta Nuket, joo, hei, bändi ajalta, jolloin 3 sointua riitti, jos asia oli oikein. Tämä biisi on kuitenkin hyvin kaunis ja melodinen ja sellainen kaipausbiisi, joka liikkuu eteenpäin vähän levottomasti ja vähän pakolla, mutta tämä toimii. Askeleet, ei selitellä. DJ, pair a show! Let's rock! Vastaan ihmiskunta taas yrittää päästä kuuhun, mutta Suomen Nurmi lensi jo kohti punaista planeettaa. NASA kertoi, että sen lennon miehistö heräsi lauantaihin Chapel Rownin Pink Pony Club-kappaleen tahdissa ja kuulin, että siellä oli herätty siihen kappaleen ja tuon musiikin mukana astronautit herätettiin lauantai-aamuna oikeisiin töihin.